Kiitos pitkästä aikaa. Niin, mä oon nyt täällä meidän olkkarissa ja mä just oiskohan nyt 10 minuuttia sitten heräsin. Ja mä menen kohta syömään aamupalan ja tänään mä menen ilman satulaa ja tästä tulee 2 osaa, koska mun puhe lopettaa sen itsestään. Niin siitä tulee 2 osaa, niin seuraavassa jaksossa varmaan niin kun tulee, kun minä ratsastan vikillä ilman satulaa, jos joku tulee kuvaamaan, koska mä en yhtään tiedä. Koska mä toivon, että jos äiti vois, tai mä varmaan kuvaan selässäkin, voin kuvata. Jei. Tosi kiva. No, mä menen varmaan syömään aamupalaan, niin mä lähden niin 3-4 tunnin päästä, kun äiti tulee, niin me lähdetään tallelle. Ja kello on 11:27. Kuinka? Mä katson ennen kuvaamista, niin 11:27. Ja te saatte... No, mä näytän, kun mä menen syömään. Let's do this. No niin, nyt siirryttiin ketjuun. Ja mä alan syömään. Toki se nyt on aamupalaa. Jos täällä on. Ei mennä ääni. No, mä näytän sitten, kun mä olen niin kuin tossa pöydän ääressä. Ja mä oon keksinyt syömistä. No niin, nyt mä oon keksinyt syömistä. Nyt mä teen näin. Mä tein tällaisen leivän, jossa on voita tietysti. Ja sitten kinkkua ja niin, kurkkaa. Ja sitten mä otin jogurttia. Täällä on niinku jogurttia. Niin, ja mä varmaan alan syömään. Tällaista jogurttia meillä on. Tää menee vanhaksi kohta. Ja tää vasta avattiin. Tää purkki. Tää menee, koska tää menee 11. päivä tätä kuuta vanhaksi. Mä kohta julkaisin tän siinä, jos en niin kuin jatka tätä videota. Varmaan ruokailun jälkeen. Tai no en mä varmaan. Mä teen varmaan uuden klipin. Näitä tulee varmaan 3, koska kello vasta 12 tulee 12. Tai no 25 minuutin päästä tulee 12. Niin sit se tulee vielä tänään kohta, koska minä alan katsomaan videoja tuolta mun puhelimelta. Tähän seuraavassa klipissä näitä ruokailujen jälkeen, eli kun mä oon saanut ton YouTubeen, niin sitten nämä tulee, eli nämä leivät vaan niin kuin minusta, sitten kun mä olen syönyt ne, koska mä teen sen aikana, koska se on niin helppoa. Ehkä. Pistää puheleen taas pelleille. No, nähdään seuraavassa klipissä. Moikka!